Kelsean ja Crystal Palacen välisessä ottelussa on jaossa tärkeitä pisteitä sekä kärkipään taistelun että putoamiskamppailun kannalta. Chelsea on valioliigassa viidentenä ja pisteero neljäntenä majailevaan Tottenhamiin on ennen alkavaa kierrosta jo 5 pistettä. Joukkueella on käytännössä pakkovoiton paikka tai hallitseva mestari uhkaa tippua kyydistä taistelussa paikoista 4 parhaan joukossa, Crystal Palace taistelee puolestaan sarjapaikastaan. Lontoolaisseura on tällä hetkellä putoamisviivan alapuolella, mutta alakastin joukkueiden pisteero on hyvin pieni. Joukkueet, jotka ovat sijoilla 13-19, ovat vain 3 pisteen sisällä, äärimmäisen tasaisessa ja jännittävässä putoamiskamppailussa voimasuhteet voivat heilahdella yhden kierroksen aikana hyvin paljon. Molemmat lontoolaisseurat lähtevät otteluun erittäin heikossa vireessä. Chelsea on hävinnyt katastrofaalisesti 4 kertaa 5 edellisen valioliigaottelun aikana. Joukkue pelaa ensi viikolla mestareiden liigan neljännesvälierän 2. osaottelun Barcelonaa vastaan. Ensimmäinen osaottelu Stamford Bridgellä päättyi 1-1 tasapeliin. Huhut manageri Antonio Conten ympärillä ovat käyneet kuumana heikon tulosvireen takia, mutta suosittu italialainen on toistaiseksi säästynyt potkuilta. Toisaalta myös Akhelsean otteluohjelma on ollut viime kierroksilla haastava. 2 edellisessä valioliigaottelussa lontoolaisseura on kohdannut vieraskentällä sekä Manchester Cityn että Manchester Unitedin. Crystal Palacen vire on myös erittäin heikko. Joukkue on voittanut 10 edellisessä pelissään vain 2 ja tarpoo parhaillaan 6 ottelun voitottomassa putkessa. Edelliskierroksella Crystal Palace johti kotikentällään hienosti jo 2-0 Manchester Unitedia, mutta herpaantui toisella puoliajalla ja murtui lopulta 2-3 tappioon. Joukkueen suurin murhe on ollut ykköstähti Wilfried Sahan poissaolo loukkaantumisen vuoksi. Laitahyökkääjä on ollut Crystal Palacen ylivoimaisesti tärkein yksittäinen pelaaja ja vastannut pitkälti joukkueen hyökkäyspelin tehokkuudesta. Kapeasta pelaajaryhmästä on vaikea löytää korvaajaa aktiivisesti haastavalle norsunluurannikkolaiselle, vaikka esimerkiksi norjalainen Alexander Sørloth on esiintynyt pirteästi, Chelsea pääsee otteluun lähes täysin terveillä pelaajistolla. Varmasti loukkaantuneena on ainoastaan toppari David Luiz, mutta myös keskikenttäpelaajien Thiemo Webaka-Yokon ja Eton Ampadun pelaaminen on epävarmaa. Crystal Palacella on puolestaan liuta pelaajia sivussa loukkaantumisten vuoksi. Poissa ovat maalivahti Julian Speroni, toppari Scott Dunnan, laitapakki Joel Ward, keskikenttäpelaajat Johan Kabaue, Jadson Punkhon ja Bakary Sako sekä hyökkääjä Conor Wickham. Lisäksi Zahan ja toppari Mamadou Sakhon pelaaminen on epävarma.